Tervehdyksiä tämän kanavan tilaajat. Aivan niin kuin tässä vähän arvelinkin, niin ei Zelenski jäänyt Joe Bidenin jalkoihin, vaan hän soitti muutamia puheluita ja otti yhteyksiä, että kyllä ne on ne raskat raatiheitet saatava. Ja se naamioitiin nyt sillä lailla, että annetaan ammuksia, jotka ei kanna kuin 50 kilometriä. Että ne ei ammu sinne Venäjän puolelle. Siis kysymys on siitä, että jos näitä ammuksia olisi saanut sellaisia, jotka kantaa riittävän pitkälle, niin jos ammuttaisi sinne Venäjän selustaan, heidän huoltoreiteille, niin silloinhan loppuu koko huolto. Ja Venäjä on ihan polvillaan hyvin pian. Tästä siinä oli kysymys. Eli nyt sitten, kun niitä ruvetaan ilmeisesti hitaasti toimittamaan, siis vielä ei ole yhtä ainutta toimitettu, niin Joe Biden selvästi pelaa aikaa. Siinä yritetään saada tämmöistä aselepoaikaa jotain, koska Venäjä, kun saavuttaa nyt nämä kaksi kaupunkia, mitkä sillä nyt vielä siinä tavoitteena on, niin sillä ei ole strategisia on, mutta ei sillä ole ne nyt saavutettavissa hirveästi voittoa. Nyt on jo vaan uhka Ukrainan vastahyökkäyksistä. Eli te voitte laskea siihen, että siinä menee niin kauan ennen kuin niitä raskaita granaatinheittimiä saadaan, että tilanne kerkee jo muovautua monta kertaa uudelleen. Ja nimenomaan, jos ei niitä eikä puuttu lukumäärästä, eihän sillä ole mitään merkitystä, jos yksi tai kaksi annetaan, vaan niitä pitäisi tulla aika paljon nyt. Tässä ei muuhun auta, kun Zelenskiin luottaa, että hän painostaa, koska hän tietää Joe Bidenin jutut, niin Joe Biden on siellä puun ja kuoren välissä. Ja tällainen kompromissi tavallaan, että annetaan vain tietyn tyyppisiä ammuksia. Mutta ei tähän Joe Bidenin touhuun voi luottaa kaikkien näiden kuukausienkaan jälkeen, eikä koko hänen urallaan. Mihinkään ei voi luottaa ennen kuin se on toteutunut. Varautua pahimpaa ja toivoa parasta. Eli kyllä siinä oma aikansa menee, saadaanko niitä raskaita granaatinheittimiä ollenkaan, mutta Zelenskillä on motivaatio painostaa Joe Bidenia, että hän on ollut yhteydessä siis Pentagoniin, hän on ollut yhteydessä sinne epädemokraattisen puolueen tiettyihin henkilöihin, republikaanipuolueen. Ei Zelenski halua, että hänen kansansa vaan teurastetaan ja joku Joe Biden siellä pelaa omia pelejään. Mutta kuten sanottu, tähän mennessä, aina kun Joe Biden on luvannut jotain aseita, niin tuntuu menevän ikuisuus ennen kuin niitä aseita saadaan. Ja kuten tiedätte, että Yhdysvallathan normaalitilanteessa, aina kun niillä on ollut joku kriisi tai sota, tai niin kyllä se kalusto on liikkunut todella liukkaasti ja tullut nopeasti käytettäväksi. Eihän, jos vaikka olisi amerikkalaisten henget vaarassa, niin eihän siinä epäräytös hetkeäkään. Kyllä ne aseet sinne toimitettaisiin. Ja kun nyt yksinkertaisesti ei tarvitse amerikkalaisten hengen olla vaarassa, kun Joe Bidenhan sanoi, että hän ei halua, että yksikään amerikkalainen sotilas kuolee. No mitä ihmeen sotaa sitten, tai yleensä armeija voi, jos se välttää, ettei yksikään kuole tai haavoitu, niin eihän se voi sotia. Sodessa yleensä kuollaan ja haavoitutaan. Ja niin siellä käy Ukrainassakin. Eli me ei vielä tiedetä, koska näitä tulee, paljonko niitä tulee, niitä ammuksia, mitä kaikkea. Mutta ainut, joka tässä niin kuin, johon jollakin lailla voi luottaa, näihin Euroopan johtajiin ei voi luottaa, koska he pelaavat vain omaa peliään. Macron esimerkiksi ja Saksan liittokansleri, nehän on yrittänyt alun perin, nyt on paljastunut, että ehkä tiesittekin, että siis alun perin ne yritti taivuttaa tämän Ukrainan näihin sellaiseen, että se suostuisi Venäjän ehtoihin. Siis koko homma nyt esiintyy semmoisena Ukrainan suurina tukijoina, mutta he yrittivät vastoin Ukrainan kansan tahtoa mukaan pakottaa Venäjän ehtoihin. Ja sitten Venäjä hyökkäsi, mutta silmästikään se koko homma on vaikuttaa ihan, sanotaanko nyt, aika suunnitellulta. No, me nyt näemme sitten, että miten tämä Ukrainan sota tässä etenee. Tärkein olisi saada nyt se
lopultakin se ruoka liikkeelle, siis kesä-heinäkuussa tulee se viljan pääsato, jos sitä ei saada kuljetettua. Siellä on kuulemma 22 miljoonaa jo viljakiloa jossain sillä lailla, että sitä ei ole saatu kuljetettua pois Ukrainasta. Niin, mutta jos tulee se pääsato, niin sitä ei voi säilyttää kuin vaan tietyn ajan. Ja sitä paitsi Venäjä voi yrittää tuhota, niin kuin he ovat jo varastaneet ja kaikkia tehneet hallaa näille asioille. Ja sitten heinä syyskuun aikana tulee se auringon kukkaöljy sato. Eli nyt se alkaa olla sellaiset hetket, että se pitäisi se kuljetussysteemi saada pelaamaan. Ja ajatelkaa, jos Yhdysvallat Joe Biden olisi hommannut niitä aseita, joita tässä nyt pyöritellään eri, eikä siis media ihmettele ollenkaan, että hei, tänään tätä ja tuomena tuota, ja että eihän tämä, voiko olla oikea johtaja, joka tällainen pyörittää. Siis sehän sotkee, hän kukaan voi luottaa Joe Bideniin, jos hän sanoo tänään toista ja huomenna toista, ja taas tulee joku ihme mutka siihen suunnitelmaan, ja tällä tavalla siis niin kuin ikään kuin aikaa voitetaan, ja lehdet julkaisee aina Joe Bidenin version niin, että saataisiin se vaikuttamaan jotenkin järkeenkäypältä. Mutta kun ei sitä Joe Bidenin toimintaa millään saa järkeenkäypältä näyttämään, siis se on vaan valitettavasti niin. Sillä ei ole mitään tekemistä, onko hän hyvä vai paha mies, vaan hänellä on tietty historia, joka tekee hänestä jo lähtökohtaisesti, niin kuin Obamakin sanoo, kykenemättömän toimimaan presidenttinä. Hän voi olla joku varapresidentti, varamies, niin kuin Obama on sanonut ja monet muut. Mutta hänestä ei ole presidentiksi, niin kuin lähtökohtaisestikään edessä. Hän oli 8 vuotta Obaman varapresidenttinä. Hän oli sitä varten, että kun hän oli valkoinen rasisti, niin se tyydytti niin kuin tämän epädemokraattisen puolueen valkoista tätä porukkaa ja hillitsi sitten niin kuin republikaanien kannatuksen nousua. Hän oli vaan semmoinen takuumies siellä. Mutta sitten tapahtui niin, että nämä Sanders ja muut vaikutti liian radikaaleilta. Ne ei ollut enää kunnon näille demokraateille kunnon kapitalisteja, vaan ne olisi ihan oikeasti ollut vähän jyrkempiä. Voisi sanoa, että ne olisi jotakin ehkä sosiaalidemokratian suuntaan tai mitä tahansa nyt sitten Amerikan ajatusmaailmaa vähän vaikea verrata suomalaiseen tai muualle. Niin se piti Joe Biden ajaa sitten väkisin sinne hommaan. Ja sitten siinä vaan he eivät oikein niin kuin osanneet laskea, että se kognitiivinen kunto Joe Bidenilla on niin huono, että se niin kuin sitten tulee esille. Ja nyt siis koko media on valjastettu sen peittämiseen, että Joe Bidenin ei kykene hoitaa hommia. Ne onhan tämä nyt jotakin ihan järkyttävää. Ja se, että toi media nyt ihan niin kuin, siis kyllähän siellä toimittajatkin on aikuisia ihmisiä. Jos siellä olisi kuka tahansa mörkö tai joku republikaani presidentti, niin tulisi niin kovasti analyysiä kaikesta ja selitystä, että eihän tämmöisessä ole mitään järkeä, että ensin pidätetään ne granaatiheittimet, sitten sanotaan, että joo voidaan, mutta ei sitten kerrota edes määriä eikä niitä sinne toimita. Se on ihan sama, mitä Joe Biden puhuu, jos ei mitään tapahdu. Ja sitten jotka yrittää niin kuin pelastaa tilanteen, keksii, että tämä onkin joku hieno idea Joe Bidenilta ja että hän antaa ja sitten antaakin toisia aseita. Siis kyllä Venäjän tiedustelu täsmälleen tietää ja eikä siinä ole mitään. Siis ei siinä todellakaan ole mitään. Jos hän antaa ne granaatin heittimet, niin saahan sinne hommata sitten ihan mitä aseita haluaa. Eihän Venäjä voi siihen puuttua. Se Venäjän pelko on. Niin, no mutta itse asiassa siis Joe Bidenhan siis tässä pyrkii siihen, että jälleen ne Venäjän joukot ei tulisi täysin lyödyksi. Koska nyt jos Ukraina pystyisi iskemään sinne huoltoreitteihin ja näihin tukikohtiin, missä heillä on ammuksia, ruokaa, kaikkia, niin te ymmärrätte, että Venäjän joukolta loppuisi kaikki. Ja ne loutuisi luikkimaan samalla lailla kuin sieltä Kiovan läheltä, niin pois.
Sitä tässä nyt yritetään estää. Se, että siitä nyt tulisi kolmas maailmansota, niin se on vaan näytelmää. Siis ei Venäjä, siis eihän Venäjä ole sillä huhattu, jos sen joukkojen huoltoreittejä tuhotaan. Siis se on ihan mahdotonta. No joo, tämmöistä sanotaanko souta tässä joudutaan katselemaan ja media yhtäkkiä, siis ajatelkaa, että meidän media yhtäkkiä puuttuu kaikki kriittisyys, kaikki kyky hahmotella asioita. Pekka Toveri on alkanut kyllä puhua vähän rohkeammin. Ja Pekka Toverihan pystyisi selvittämään ihan tarkkaan, missä mennään. Että kaikki nämä kuviot kyllä hän tietää. Ja samoiten Kari. Karikin on pikkusen jo vähän niin kuin rohkeampi. Mutta he ei tietysti halua politiikkaan sotkeutua. Ja mä luulen, että Kari on sen verran älykäs, että hän on tajunnut, että tämä Joe Biden ei ole kyllä mikään kultakimpale Amerikan presidenttinä. Että hän varmasti... Karikin vastusti Trumpia ainakin jostakin puheesta, saa sen käsityksen, että hän on tämmöisellä linjalla, tai yleensä hän varmaan haluaa olla sillä yleisen mielipiteen linjalla tässä, koska jos rupeaa Trumpia vähäkään puolustamaan, niin silloin saa koko median kimppuunsa, eikä varmastikaan päästetä puhumaan juuri minnekään. Mutta mä luulen, että Kari... Ja Pekka Toveri, molemmat ymmärtävät tämän Joe Bidenin ja koko sotilaallisen tilanteen ja tämmöistä se sitten on. No, joka tapauksessa, jos olette haluat pohtia minun kanssa näitä asioita, valitettavasti emme pääse Zelenskin kanssa suoraan puhumaan. Ja vaikka mullakin on Amerikan yhteyksiä, niin ei ole ihan suoraa yhteyttä ainakaan vielä Joe Bideniin. Että pakko vähän niin kuin epäsuorasti näitä asioita selvittää. Ja Putinkaan ei ole viime aikoina minulle soitellut, mutta siitä ei voi tehdä sitä johtopäätöstä, että hän sinänsä olisi kokonaan poistunut kuvioista. Mutta mielenkiintoistahan tämä on. Ja sanotaan tuommoinen kulttuuri niin kuin Venäjällä, jossa kaikki salataan, niin se on omiaan ruokkimaan tämmöisiä erilaisia spekuloitioita ja ajatuksia salaliitoista, kun siellä on salaliitto. Siis tämä on niin kuin ihan hullua, että yleisesti niin kuin paheksutaan sitä, että olisi salaliittoteorioita. Siis salaliittoja on, ja jotta niistä voidaan ymmärtää, niin tarvitaan teorioita, salaliittoteorioita. Mun ainut kyse on siitä, että tällä hetkellä ja aina merkittävä osa salaliittoteorioista on tämän eliitin, salaliittolaisten, joko synnyttämiä tai promotoimia, jotta huomio menisi pois heistä. Eli osa salaliittoteoriasta voi olla ihan oikein, mutta siellä on joukossa melkoinen määrä salaliittoteorioita, jotka nämä salaliittolaiset levittää, jotta ne, jotka on kiinnostunut salaliittoteorioista ja salaliitoista, niin niitä sanottaisiin sitten foliohatuiksi tai joksikin ihan muuksi. Ja ainakaan minä en halua lähteä mihinkään sellaiseen, joka on täysin epävarmaa. Meidän pitää niin kuin toisaalta semmoinen jalat maassa ja lähteä. Siis se on ilman muuta selvää, että kaikkialla, missä on valtaa, siellä on salaliittoja. Totta kai ne, jotka on vallassa, tehdään kassakaappiin, pannaan vaikka hallitussuunnitelma ja tehdään, kaikki poliitikotkin tekee. Kaikki tekee jonkinlaisia tämmöisiä liittoutumia, sopimuksia, on ne suullisia, kirjallisia, mitä tahansa, niin maailma on täynnä totta kai sellaisia salaliittoja. Mutta mitkä niistä on merkittäviä ja että niillä on, ja sitten on tosiaan iso joukko semmoisia, jotka ei ole tosia. Eikä kannata kuluttaa energiaa epävarmoihin salaliittoteorioihin, aivan niin kuin joku tuossa sanoi, että josta mä oon ihan samaa mieltä, että hyväksytään se, että on salaliittoja ja niitä selittämään on salaliittoteorioita. Mutta kaikki salaliittoteoriat eivät ole oikeita. Eli niissä pitää olla ihan yhtä kriittinen kuin muutenkin. Ja silloin pysyy niin kuin jalat maassa ja ollaan oikein suuntaisia. Eikä energia mene semmoisiin asioihin, jotka vaan kuluttaa meidän energiaa eikä palvele sitä, että me todellisuudessa saisimme paljastettua
niitä salaliittoja, mitä on. Eikä niitä oikeastaan edes tarvitse paljastaa. Se on ihan muuta selvää. Siellä, missä on valta, siellä on korruptio. Missä on täydellinen valta, siellä on täydellinen korruptio. Ja sen korruption takana on erilaiset salaliitot. Ei se sen vaikeampaa. On maallisista tai hengellistä, mistä tahansa kysymys. Kaikkialla, missä on ihmisiä, niin tämmöisiä asioita on esillä. Jos haluat olla pohtimassa minun kanssa näitä, niin tilatkaa ihmeessä tämä kanava, ei maksa mitään. Ja peukutetaan toinen toisiamme ja peukuta, jos tykkäsit tästäkin videosta. Kaikkea hyvää sinulle ja katsotaan, mitä jännää taas on seuraavaksi tulossa. On toi media hölmö, kun se on niin tylsää, ettei mitään jännittävää tai kivaa, kun ei voi pohtia yhtään. Ei sitten yhtään, että mikä on minkäkin takana ja näin poispäin. Media on niin kuin vähän harmaantunut ja kuollut. Se kaipaa nyt niitä inhokkeja. Se Unkarin pääministeri ei oikein ole, ei sitäkään saa oikein hyviä juttuja. Ja ajatelkaa, että ne ei ole koskaan analysoinut, mitä siellä Unkarissa oikeasti tapahtui. Mä oon käynyt Unkarissa aika montakin kertaa elämässäni. Niin, ja viime vuosinakin olen, en nyt korona-aikana tietysti, niin käynyt, niin kyllä se näytti aika hyvältä verrattuna aikaisempaan, mitä mä oon Unkarissa käynyt, se elämä ja niin poispäin. Mutta joka tapauksessa, jos joku on laillisesti valittu sinne pääministeriksi ja hallituksiin, niin eikä nyt vieraat vallat voi kuluttaa kaikkia energiaa tämmöisen ihmisen mustamaalaamiseen, varsinkaan kun ei se varsinaista tietoa tunnu olevan ollenkaan medialla. On se ikävä asia, kun on liian vähän inhokkeja, niin kaikki on vähän tylsää ja ei oikein vetäviä otsikoita ja mikään ei oikein niin kuin stemmaa. Toimittajatkin raukat ei saa mitään hommia ja siellä Yhdysvaltain, ajatelkaa jos se olisi republikaani presidentti, niin ne kirjeenvaihtajat saisi joka päivä hienoja otsikoita ja jännittävyyttä ja näin. Nyt on niin tylsää, kun ei mitään, kun kaikki pitää vaan puolustaa, mitä CNN ja tuota, niin, sitten Joe Biden, niin puolustamiseksi menee koko aika. Ja tässä tapauksessa, kun se on niin vaikeaa, niin siellä toimittajatkin varmaan vääntelehtii erilaisissa asennoissa ja tuntee itsensä varmaan turhautuneeksi ja epätoivoiseksi. Tämmöistä tämä elämä joskus on. Mutta mennään eteenpäin ja katsotaan, mitä jännittävää todellisessa elämässä tapahtuu. Ja muistakaa, että monesti nämä todellisen elämän asiat salataan meiltä, ainakin osittain. Kiitos paljon. Mennään eteenpäin. Hei hei!